semmoinen pitäisi olla. Kyllä, joo. Next one's Hugo. Yeah. Johtaa Mikael Musikka, toinen Erik Saravia. Kyllä. Ja kunnes kolmantena sitten meillä on Otto Kotola, neljäntenä Eduard Hallberg, viidentenä Teemu Laakso, kuudentena Mikko Lempunen. Ja siitä eteenpäin sitten lähdetään pakittamaan toiseen suuntaan. Leidun päästäjä on maalissa. Ajan kuketaan nyt 26-20. Aikaan 1.25.78. Eroa kärkeen on 70, eli Tampere. Roope, Lappalaisen Roope. 0.16 käppiä. Olli Lankinen oli vain yhteensä, kun tärkeen mennään. 41-52 ei riitä. Eli Olli menee toiseksi, häviää 30-100. Eli 41-23 riittää Roope Rotkolle tasapeliin. Sitten menee Oskar Gustafsson, jolla on pikkusen enemmän. Roope maaliin 42-73 aika, yhteisaika riittää viidenteen. Nyt sitten lasketaan valitettavasti aika 45-60. Kaveri on Ville Hankan tarkannut.
29.06. Se on hyvä aika, koska se menee reippaasti kärkeen. Katsari Hämäläinen Kuopio Speed Club, yhteisaika 1.19.41. Arvellaan maaliin ja katsoja. Jesperi Kemppainenkin on liikkeellä. Nyt me Pille ei aivan varmaan mieleisikään onnistunut. Yhteisaika 42. Ja sitten meillä on Elias Kurjan 400 nopeampi ensimmäisenä kierrätyn Kasperi Hämäläinen aika 43.9. Täytyy alkaa aika, että minä sen kärkeen. Sama on myös meillä on täällä kärjissä tällä hetkellä Kasper Pääkkönen. 39.06 on molemmilla tuota. Tällä hetkellä tilanne on Pääkkönen, Hämäläinen, Härkönen. Ja Kallehahtila seuraavana näkyvillä. Mitä nyt saa ajalla Pääkkösellä. Mikko Lemponen on kuudentena. Sitten meillä on Erik Saravu ja Mikael Musikka. Ensimmäinen kierros jälkeen kaksi nopeinta. Lehtinen.
kakkospaikkaankaan, vaan menee kolmanneksi, tarkoitus kolmanneksi. Eli kärjessä Saravuo, toisena Hallberg, kolmantena Musikka, neljäntenä Laakso, viidentenä Päätteen, kuudentena Hämäläinen, seitsemäntenä Hahtila. Tärkö, tärkö, kuudet. Antti Lehtinen, Jyri Ylmin mies, Edwin Atterqvist on startissa ja Antille annetaan aika tuosta noin. 43.16. Toisella kierroksella 46-37 tai 31-32-34 ja tuossa tällä hetkellä. Voittokuntonen on seuraava ja hänen jälkeenpäin saadaan tuossa. Ja sijoitus 31. Katuja ylisoinnin lähestyy.